que se puede. Uy, Vito. Un zigzag. Kikkare. Mitä tapahtuu? Koko ajan vaan kuseen. No niin, mäkin ei muukaan mene kovin hyvin. Tehdään tää. Kaikki on ollut. Mitä tapahtuu? No, mulla oli niin reitetty toi, ettei siitä tullut mitään. Vähän just alkoi. Niin alkoi. Tota alusta. No mennään, laitetaan exit, laitetaan lisää nerfejä, lisää buffia. No ei sillä ole niin väliä. Mä en oikein tiedä, mitä se tekee, niin voidaan nyt testata tässä. Se nostaa vaan sitä pistemäärää. Saatko se yhtään Tetris itse asiassa? No yhä. Okei, okay, no se näkyy, koska se on 7000, se on aika vähän. Joo, mä usin heti alkuun. Otetaan 3. Täydellinen pala aloittaa. Mä tykkään tosi paljon tosta palasta. Aloittaa. Thank you.
rakee. Sano muuta. Tosi vaikeita paloja. Hei, tää on koko ajan paskoja paloja vaan. Jep. Mulla on vähän sama. Ei nää käy vittu mihinkään. Mitä tapahtuu? No kun mikään ei käy mihinkään. Tää oli kyllä vähän vaikeita paloja. Mä kyllä tiedän vaikuttaako toi mihinkään toi buffi tai nerfi, mutta retry vaan. Kato, ei mikään kiire, niin nyt sä voit harjoitella lisää sitä rakentelua. Se on yleensä sun vahvuus, mutta nykyään sun nopeus on sun vahvuus. What the heck happened? Paras pala auttaa periaatteessa. Tällä se toka pala oli se paras pala. Miten sulla menee? No, ehkä vähän paremmin. Hyvä. Okei, ei enää. What happened? Tuli kakkepaloja. Hei! Heikosti tällä hetkellä. Ei vittu. Ei, minä laitoin väärään. Korjasin sen. Thank you.
Oh fuck. Vittu. Kaikki hyvin? Ei. Selviytynyt. No niin, mä nyt mä kusin. Samat sanat. Ai vittu, mä kusin lisää. En mä voi enää saada yhtään riviä. Vittu. Ai kusin se niin pahasti? Joo. Saan sulle nopeutta lisää.